Aina-tsakrasta yritän aina jotakin pikkasen kertoa, mikä on niin kuin teema-tsakra, niin Aina-tsakra liittyy intuitioon. Sitä ajatellaan, että se niin kuin tavallaan liittyy siihen, että miten me kuunnellaan sitä omaa ikään kuin sisäistä ohjausta. Mutta se liittyy myöskin, kun se on tuolla tavallaan samalla alueella kuin meidän aivot ja näin, niin myöskin meidän mielen selkeyteen. Ja ehkä niin kuin isoimpana, mä sanoisin siinä niin kuin tavallaan, mikä niin kuin voi olla ongelma siinä Aina-tsakrassa, niin on se, että jos on saanut sellaisen kokemuksen, että ei voi luottaa siihen omaan sisäiseen ohjaukseen. Et jos on vaikka niin kuin ollut tosi sellaiset niin kuin, vahvat vanhemmat, jotka on niin kuin, tavallaan jyrännyt ikään kuin sen lapsen niin kuin intuition että mitä sä nyt tuommoista kuvittelet no tästä on hyvä esimerkki. Meinasin itse omalle pojalle varmaan aiheuttaa semmoisen, missä intuitio voisi sulkeutua, kun poika oli ehkä 3-vuotias ja me rakennettiin siihen aikaan, 2-3-vuotias, taloa ja oltiin lähdössä rakennukselle lasten kanssa sitten viemään miehelle ruokaa. Ja miehen polven, no mitä nämä on tämmöiset, housuun tulee tämmöiset polvisuojat, että jos joutuu lattialla konttaamaan töitä tekemään tai näin. Niin sitten poika sanoi, että isille pitää viedä että isille pehmusteet. Ja mä, että hei, että isi on jättänyt ne siihen tarkoituksella, että jos se tarvitsee siitä tänään, niin se olisi ottanut ne kyllä mukaan. Ja poika vaan katsoo mua hirmu itsepäisesti, että isille polvipehmusteet. Ja mä, että ei se isi tarvitse niitä, että antaa niiden olla siinä. Ja isille polvipehmusteet. Ja sitten mä en jaksanut inttää, että okei, otetaan ne mukaan. Ja lähdettiin Raksalle ajamaan ja oltiin samalla kadulla siinä, missä rakennus oli, niin mies soittaa, että ettehän ole lähtenyt vielä kotoa. Mä että no melkein ollaan perillä. No voi vitsi, mä olisin tarvinnut ne polvipehmusteet sittenkin tänään. Mä että tuossa ne on kyyvissä, poika käski ne ottaa mukaan. Ja se oli mulle sellainen niin kuin herätys. Mä en oikeastaan silloin vielä itse ymmärtänyt energiaa, enkä varmasti tai niin kuin tällaisia, niin kuin, että kuinka paljon me tiedetään asioita tavallaan ilman niin kuin semmoista järkeilyä. Ja se oli yksi semmoinen tosi iso herätys siihen, että ei vitsi, että noi lapset on niin kuin ihan tavallaan niin avonaisella kanavalla, että ne tosissaan nappaa sen sieltä juttuja, mitä ei ehkä aikuinen sillä lailla hoksaisi. Joo, en tiedä. Toivottavasti en aiheuttanut pojalle intuition sulkeutumista. Hän on kyllä hyvin intuitiivinen vieläkin 20-vuotiaana, että en tiedä. Mutta siis tämmöinen niin kuin esimerkkinä siitä, että säkin olet voinut lapsena tietää paljon, vaistota paljon, ja sitten ne niin kuin tavallaan on sanottu, että ne ei ole totta ja höpö ja näin poispäin, niin se voi sulkea tuota Aina-tsakraa. Ja sitten tavallaan se niin kuin ongelma, mikä siinä tulee, on, että me siirrytään liikaa sinne mielenmaailmaan. Eli me unohdetaan se meidän intuitio, sisäinen ääni, me ei luoteta siihen, vaan me aletaan pähkäilemään, pyörittelemään, miettimään, miten tämä nyt ratkeisi tämä asia. Ja siis meidän mieli on se niin kuin tavallaan tämä meidän ajatteleva mieli, se on niin onnettoman tehoton verrattuna siihen tietoisuuteen, mihin meillä niin kuin tavallaan on sen intuition ja sisäisen äänen kautta niin kuin pääsy. Se mieli on hyvä asia joissakin asioissa, että muistetaan nyt ostaa vaikka sieltä maitoa kaupasta, mutta mä sanoisin, että siitä kun päästään irti mahdollisimman isolta osalta, niin tulee oikeampia päätöksiä. Vähän tämmöinen kova väite, mutta no joo, mutta ehkä saat nyt kuvan siitä, että mitä se Aina-tsakran
tavallaan, jos siellä on jotakin tukosta, niin miten se voi arjessa näkyä. Liikana ajatteluna, liikana järkeen pohjaamisena ja että unohtaa sen tavallaan sen syvemmän tason sieltä.